Hyvää. Ja vastatakseen kysymyksiin, ja minä lähden tieltä kahtelemaan nyt tänne kysymyksiä koneen kautta, ja voitan vastata niihin parhaan mukaan. Ensimmäinen, Pyry 022, osta Bregon viinit. En osta. Kaikki Bregon tavarat menneet palasin niin kuin ennen niin. Ja Immortal KK kysyy, missä kotisivut? Hyviä kuvia oli siellä. No, kotisivut oli ja kotisivut meni. JT Moi kysyy, miksi työnantajasi on niin mihkiä kaikki kampanja tarjouskuottajan suhteen? Kuitenkin saavat todella paljon näkyvyyttä sun kautta, mutta ei tarvitse sinun kautta mitään spesiaalikampanjaa JNE katsojille. Edellinen työnantajasi antoi vapaat kädet sulle, tällä ei vaikuttaa, että nykyinen rajoittaa aika lailla. Enhän minä entisessä paikassani, enhän minä ole mistään niistä piättänyt, että minä olen työntekijä ja sillä sipuli. Enhän minä pysty piättämään, jos minä olen töissä jollain, niin mitä kampanjoita minä antaa, tätä blää. Ja ilmaisia toimituskuluja, semmoisiahan onhan PK-storeilla ollut niitä samalla lailla, mutta siinä kannattaa semmoinen asia ottaa huomioon, että nyt kun ilmaiset, jos firma antaa ilmaiset toimituskulut, niin kuin koneen kerran antoi niitä aika paljon, niin kannattaa semmoinen ottaa huomioon, että se puutillo on vaikka 2 € jikipaketin ja postikulut on 5 €. Ja niin siitähän voi laskea, että miten siinä käypi sille. Että ei niitä missään nimessä pysty koko ajan antamaan, että silloinhan niissä saattaa hyvin äkkiä tulla tappioita. Ja jotka nehän voi päätellä, että miten koneen käärille kävi, että taru loppui lyhyelle. Mutta sekään ei ole minun asia, että puhun niistä, että niitä kannattaa sitten kysyä siltä minun työnantajalta, että en minä voi. Ei mulla ole vaikutusvaltaa mitenkään niihin, minkä kampanjoihin tai muuhun tarjouksiin tai tämmössä. Minä olen vain työntekijä. Milloin käyt Brunon luona? No se pitää kahtota, milloinko kerkiä ja näin poispäin. Ja tulloiko käytyä vai eikö tullut, voisihan sillä käydä. Mutta ei ehkä vielä, että kun sitä on kuitenkin pitää antaa vähän ajan kulua. Että vähän pikkusen ajan kulua ennen kuin mennä. Onko pottu sanonut pillu? No, on sitä joku kerran tullut tässä elämäaikana suottua. Muutaman kerran, että muutama tarina on kerrottukin, mutta sanotaan nyt näin. Missä kaikki kodinarkeet? Missäs ne on ne kodinarkeet? Ehkä niihin on YouTube puuttunut tai näin poispäin. Niitähän on aika paljonkin niitä videoita, kun se on mennyt. Jokainenhan tietää, minkälaisessa YouTube-homma on mennyt, että jos sinä et ennen suurströmminkiä pysty syömään, että sinun videot poistetaan, niin ei, se on vähän mennyt semmoisen, että oikein mitään ei pysty tekemään, että tuskin pystyisi tekemään videota siihen malliin, mitä se meininki silloin ennen vanhaa oli, että kyllä se on mennyt aika tarkassa tuo. Mitenkä Opeli on toinen? En tiedä, miten lie. Senhän joku osti 80 €. 80 € minä sen möin pois, eli vähän kirveellä meisteli, että tiedäpä toimiko tai ei. Tuleeko Bregon-videoita vielä? Jos joku lähettää mulle Bregon-tuotteen, niin vaan minä sitä videon tähän, kun minä olen sen paskassa. Oletko vielä yhtä kovaa pärisemmä kuin pari vuotta sitten? No, elämäntilanne on niin paljon muuttunut, että sanotte, että vapaa-aikaa on sen verran vähän, että ei sinne oikein kerkiä ennen pärisemmä. Sen verran kiirettä pitää. Työ ja perhe ja näin, niin ei sinne hirveästi jää. Jäät tästä vapaa-aikaa. Minkä ikäinen olette mitä kalastussettiä noin 200 € suosittelet aloittelulle kuhanikaan? No jottaa Spintupai Pro, vaikka Spintupai Pro vapaa ja Black Crystal kelaa, niin sillä piässöön alakkuun. Tai sitten
ihan tuo Spintu by Sander, eli se edellinen malli, se on kanssa hyvää kuhaavapaa. Ja sitten Golden Aikela. Golden Aikela on semmoinen, että se on, jos ei halua Black Crystalli sijoittua, Black Crystallihan ei ole tässä 40 luokkoa, kun se on se kela, niin Golden Aikela on siinä 70 hujakolla se Golden Aikela, niin se on erittäin kestävä kela. Mulla on se 4 vuotta ollut, 3-4 vuotta käytössä, eikä mitään ongelmaa. Aika monessa setissä on se Golden Aikela mullakin. Että se on semmoinen kela, mikä kestää ainakin. Missä kävit armeija, milloin ja mikä yksikkö? Jääkärikomppania Mikkelissä. No vuotta nyt en muista, kun en jaksa laskea. Mutta joskus silloin, jos minä olen nyt. Niin joku kysyi sitä ikkeni, niin 36 on ja siitä sitten laskee, että 18 vai 19, kun minä olin, kun minä olin armeijassa. Penkki, kyykky, mavenk. No ei minä ole semmosia paljon. Joskus aikana on silloin nuoruutta, kun se kuuluu, kun pitää olla. Pitää veivata niitä hulluja, mutta silloin kun minä olen reinannut, niin minä olen reinannut mitään enkkoja, kunhan olen reinannut, että pystyy jonkunlaisessa kunnossa, mutta nyt on kunto vähän romahtanut, kun perhettä tullut ja reinnakset on jäänyt, mutta aikakin on kortilla, että ei voi mitään. Mutta se ei nyt ei haittaa siinä vaiheessa, kun lapsia tulla, jos maha kasvaa. Jos maha kasvaa, niin se maha kasvaa. Kalastitko lapsen, jos kalastit, niin mikä oli isoin kala, mikä sai? 8-vuotiaana tai 7-vuotiaana, niin sain 2 kilon haalle. Ja se taas oli niitä ensimmäisiä isompia kaloja. Ja se tuntui aika isolta se kala. 2 kilon haaki, niin semmoisena pikkukaverina tuntuu aika iso. Koolla on väliä. Niin on. Gemistryk. Millaiset välineet on nykyisin parhaimmat haukien pyynnistämiseksi? Laitatpa myös linkit. Hinnat, kiitos etukäteen. Niin mikä on paras hauki? Paras kausi haukien pyynnistämiseksi. Niin haaven pyynti, niin kevät ja syksyhän niitä on niitä parhaita aikoja, että lämpimällä vielä, niin kuin tänä kesänä on huomattu, niin se ihan, nyt kun syksy rupeaa, vesi rupeaa viidenemmän, niin sen parempaa on se haaven. Ja syksy ja kevät on niitä parhaita. Ja mitkä on parhaat välineet, niin en tiedä, mitä tulee välineellä nyt tarkoitettako sillä nyt vieheitä, niin kaikkea kannattaa koettua. Itse hetkinen spintupea ja rapaalla vieheitä kumea ja ihan laajasta laitetta, mihinkä se sitten ottaakin minä päivänä, mutta pintupelätkin on pärjännyt. Oletko tehnyt itse koskaan perhe, jos olet, niin onko tullut kalo? Jeppo kysyy tämän. Oon minä tehnyt, mutta en nyt omilla tekeleillä ole vielä, että minä en ole loppuisen niin hirveästi itse niitä sitonut. Mutta on mulla niitä jotta omiakin väkeryksiä, että siihenkin pitää sitä aikaa vähän käyttää, mutta kun ei oikein pysty kaikkeen sitten ratsomaan, että mullakin on niin monipuolista tuo vähän kaikkea, kun pitäisi koettua tähän, niin se nyt on niin ja näin, mutta tällä hetkellä jätän sen perhositoumisen muille. Voitko kasata semmoisen pilkkisetin ahvenille sinne teidän kautta, että siinä olisi aloittelijan setti valmi? Ja siinä on esimerkiksi yksi hyvä pystypilkki, tasapainopilkki, muutamia 5 sentin sarvia, tsupaamme ja muutamia ikipään. Pilkivapa kelaa siima sohjokaa joku sentti. Kyllähän se varmaan semmoinen sitten semmoisia talavella laitetaan sitten sinne verkkokaa. Mutta sinnekään en pidä miten minä, että se on taas. Sitten mitenkä siellä pomo sanoo, niinhän se tehdään. Sanohan tekisikin mieli tehdä jotain muutakin tupeita kuin kalastushommat. Olen tässä seurannut ulkoisia naisten iskusivuista, esimerkiksi RST Max suomalaisia, en edes katsonut, näyttivät ihan paskat. Voisit tehdä vaikka lyhyen johdannon
varmaan tulisi parempi, mitä Suomessa löytyy. Saas pojat aerosetsiä heti sitä lisää tietoa. Mikä praasta katalliset saas pinkku, että nyt se pottu kertoo, miten naisia kiskettää sulla tuota pokeria liittyy. Itse olin nuorempana ihan vitun nyhre, enkä saa mitään aina. Olet varmaan nähnyt kalahommissakin mukavia tyyppejä, joille pillun ja parisuhteen saatiin jää lähinnä haaveeksi. Samaan aikaan muutama nilkki kaataa kaikki kylänlaiset, joille sitten osalle kehittyy kaikenlaisia syyksiä ongelmia, kun huomaat, että ne kerrotettu esimerkiksi. Ja nyt oikein ymmärrettäisiin, mikä tässä nyt vähän niin kuin tämä piällinen pointti oli tässä kysymyksessä, mutta tuota. Voisinko minä tehdä johdannon, josta ei, sehän on niin yksinkertainen, eihän siinä tarvitse mitään johdanta, kun pitää mennä sinne reppisivu. Suomi 24 on semmoinen, että no, onhan ne nykyään muuttunut, että siitähän on aika, mutta minä ennen Suomi 24 kautta, kyllähän sitä aina joku katiskan saa hommattua illassa, jos haluaa. Kylläkään te tokkainen osaa naisia etsiä, että ei niitä tarvitse nykyaikana lähteä baarista etsimään, että siellähän on treffisivustoja vaikka minkälaisia. Varmaan uusiakin niin paljon on tullut, että näin poispäin, mutta ainahan pillua sopii, jos haluaa. Olisi mulla tuostakin niin paljon sanottavaa, mutta en nyt kehtoa tähän nyt ruveta. Tähän kysymys vastaakseni pitemmän kauan mukaan lähtenyt kertomaan, että mitenkä pillua sua. Vanha pottu on takaisin. Ei, minä en tiedä, ei se vanha pottu nyt ole takaisin. Oletko miettinyt suunnitellut tekemässä kalatukaisua pohjoisen, Pilkille Lappi tai Norri? Ja vastaavasti Perhokalalla Lappi. Kyllä sekin joskus vielä tapaa. Voitko tehdä joku kalastusreisun katsojiin valitsemilla uistimilla? Se on aika mahtava ja paras tupo, että kun kalastuspidot kaikki pärjäiset varsinkin on parempi. Lisää näitä videoita pikkulapsille, naurin puoli tuntia, kun oli hauska. Mitä tässä nyt tarkoitetaan? Tällä katsojiin valitsemilla uistimilla, että lähettääkö katsojat mulle vaan mitenkin? Vai valitteko katsojat niin kuin minun uistimista vaan mitenkin? Mitenkä tämä tässä tehdään niin kuin? Mutta voi sillä niin tehdä, että katsojat lähettää mulle jotain uistimia ja mä kalastan niille. Hyvä jakso. Joka on Mersassa uusi öljypohja. No on se nyt ollut tuossa aikansa tuota paikalla joo. Mikä on fiilis, kun aloitat kalastuksen työksessä? Entä nykyään? Onko kalastus on hiipunut makuun töiden takia? Itse en ainakaan jaksasi kalastaa 8 tuntia joka päivä. No, niin kuin minä olen sanonut joskus, niin siitähän tullut niin työ niin kuin mistä tahansa muustakin, että 8 tuntia olet päivässä siellä vesillä, tiedät sitä ja tätä, niin enkä minä nyt ajattele sillä, että kalastuksesta mikkei sitä mikkei. Kalastus on mulle niin rakas harrastus, että intohimo, että ei se hiivu ikinä, mutta tietenkin kun olet viitenä päivänä viikossa 8 tuntia päivässä kalastanut, niin kyllä siihen tullut se lepo sitten viikonloppuun väliin ihan oikein se aika, että kyllä siinä on niin tullut sen verran niitä tunteja, työtunteja taakse. Että ja aina kun ei tule kallokoa, tulla viikon jakso, varsinkin lämmin tuossa hellekaatena, niin viikon kahdenkin viikon jakso, että ei oikein tule mitään, niin totta kai se syöpi vähän, mutta aina pitää vaan yrittää, että ei se, vaikka kaikille tullut niitä kalastuksia sitten niitä vaikeita hetkiä ja sitten pitää vaan mennä niillä mitä on ja sitten tuossa tullut joskus semmosia superpäiviä, että kaikki onnistuu ja näin liikkeestä. Lähtisitkö mistä hinnasta tupaikon, niin en lähtisi. Minä en mihinkään vitun tupailun, niin lähden vaikka maasittas saata. En kyllä niin turhan päivästä vastata hukkuu, että vielä kerran hukkuu. Mistä kannattaisi etsiä kuhaa mereen tänne kalvoisuudesta?
Mä sanoin, että kun minä en ole merellä, paitsi mitä on tuolla merikarvialla käynyt, niin meri on vähän semmoinen tuntematon paikka, että minä pääasiassa kalastan järveltä. Niin järveltä, niin tuota, mutta nyt järveltä, niin syksyllä kannattaa nyt katsoa niitä paikkoja ensin, missä niitä kuhia on ollut, ja sitten semmosia lahtia, matalia lahtia, jos on ne semmosia kanssa tutkia, että siellä niitä monesti niitä kuhia on. Vesi kylmenee, niitä on siellä matalissa lahukoissakin, ja tuota, mutta sitten kun se vesi rupeaa talon niinku tarpeeksi viilennyä, niin sitten ne rupeaa menemään tuossa syvempiin monttuihin talven varalla ja valaamaksi. Mistä saa pottukoron tarvitse? Kuullaan, mitä aina silloin tällä on. Lempibändi arkista. No en minä tiedä, onko mulla nyt mitään lempi. Äkkisen sitten semmoista lempi, että tuota, vaikka Iron Maiden ja Jaakko Tekko. Tai sitten tuo, mikä se nyt oli? No mikä se oli se ruotsalainen se? Heavy. En minä muista. Oletko milloin viimeksi Pasi Viera oltava? No on sitä aikaa. Mitä on aikaa? En edes muista. Mikä on sinun isoin ahve? 850 grammoa nyt avovesikaapelilla. Ei, puoli kiloa on isomminkin ahve talvilla saanut, mutta avovesikaapelilla 800 grammoa. Mikä on haavisupaa? Mikä on rohaavi? Voitko tehdä kirjolohen kalastuskirjoita? Niitä tullaan, aina se tullut käymään. Mitä asiassa nyt en no, tällä kaudella hirveästi koskella käynyt, mutta sitten tuossa kun käy tuolla merikarvion läpä, niin siellä aina. Onko preko hyvä merkki? Preko on paska merkki. Sitten kysyy, ok. Tämä on se sama henkilö, joka mistä nettitreffihommista kyselee. Pitää, niin se sanoo tämä sama henkilö, että pitää vielä todeta päälle, että näkee päälle päin, että sulla on taakka syykkillä kannettavana. Ainut taakka, mikä mulla on syykkillä kannettavana, niin on tämmöiset kysymykset. Ei mikään muu. Siistä tullaan hyvin äkkiä taakka, kun lukkoo tämmöisiä. Ja tota, nämähän on näitä tietäjiä, että onhan minä tässä vuosien saatossa ollut tietäjien mukaan narkkari, alkoholisti, mistä on pitkä, patologinen valehtelija, mitäs näitä kaikkea on. Se on niin pitkä se lista, että en minä edes muista kaikkea, mitä kaikkea minä olen. Mutta ne tietää. Mikä on sun paras haukisetti? No tällä hetkellä minä heittelen haakkeen spin to back pro paik pavalla ja edellinenkin vapaa on spin to back haakin vapaa, että niillä on pärjännyt. Mikä läppäri? Kerro speksit ja mikä prosessori? Kuinka paljon muistat? En minä muista. Tämä asuus. No tässähän mä en ole Intel Core i7, eli i7, 8 gigaa muistia, SSD kovalevy 256 gigaa, 12 kuukauden takuu. Sitten semmonen. Ja 15 tuuma. Näin. Eiköhän sillä päin. Kyllä se on niinku pöytäkannossa verrattuna, niin i7 kun laitoin, niin vähän nopeasti tapahtuu se video editointi, että ei tarvii niinku kahta vuotta auttaa näistä se videon valaamista. Mikä on parasta kalastuksesta? No kyllä ne fiilikset on, että kun se iso kalaa tulee, kun se Andre, monesti ihmetellään sitä, että mitenkä sinä lähdet, että mitenkä minä niinku reagoin silloin, kun kalaa tullut, että onko välillä tullut, että joo, että sinä näyttelet ja näin, niin ei sinä tarvii näytellä, kun silloin kun, ei varmaan, kun se johtuu just siitä, että kaikki ihmiset ei koe sitä, että kun lähtee se adre virtaamaan sillä verissä, niin mitä sinä tapahtuu? Sullahan rupeaa kädet tärisemään,
toisilla ihmisillä on erilaiset reaktiot, toisilla vaihtelua ihan niin kuin riippuu ihmisestä, mutta tota, siitä tullaan semmoiset niin kuin sytyt, että hukkuu. Niitä ei saa oikein mistään muuta. Nykyinen pottukoira on musta parempi. Niin, niin sekinhän jakkaattuu, että toinen tykkää siitä ja toinen tykkää tästä, että tuota. Mutta näillä mennään. Vittu, kun repesin tuolle julistalle, koolla on väliä. Kyllä sillä koolla on väliä. Se on vain fakta. Mitä pienempi mies, sen isommat tuota, työväliin. Milloin Petri? Petri moi. Ketä Petri? Minäkin tunnen niin monta Petriä, että nyt en tiedä ketä Petriä ei saa mainita. Mikä vene olisi hyvä uistelu? Alumiinin kuita. En osaa sanoa tuohon niitä, kun en minä uistin. Eikö se nyt uistelussakin ole? Niillähän on erilaisia venneitä, lasikuitua. On niitä alumiinivenneitä. En osaa sanoa, että se varmaan pitää mennä kysymään sitä jostain liikkeestä, missä myyvät sun. Ootko neitsit? Niin. Onkohan minä neitsit? Tiiän vuotta. Ootko käynyt koskaan Rytkynjärvellä? Oon minä muuten käynyt. Suvasvedellä hyvät kalavaiset, milloin lähdet? En tiedä. Meetkö pottukera tupaikolle? Tupaikonen en vittu tosiaan. Mitä mieltä jos pariskunnan ikäero 20 vuotta? No mitä siinä? Samalla lailla se reikä löytyy sieltä on vaikka 50 vuotta ikäero. Mikä on mielipide saunasta, että ihminen kalastanut päivän? En ole kalastanut. No sauna on sauna. Sauna on mukava asia. Pisin kalaa, minkä olet saanut, se on 113 senttiä. Oletko miettinyt keulakonehankintaa helpottaisi täsmäkritikkaa? Kyllä se jossain vaiheessa keulakoneet tullut, mutta periaatteessa kyllä sillä moottorillakin pärjää. Nyt jos kun on sähkömoottori tai keulamoottori, kun ihan tavallinen tuommoinen helvetin moottori, niin tuota, se kyllä semmoisellakin pärjää. Ei se keulakone siihen niin kuin ole välttämätön. Että paremmin niin se keulakone sitten kun täytyy ankkuroja johon niin jos tuuloa ja blää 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 ja haluaa semmoisen hokkispotti heittelemään. Niin, mutta en pidä välttämättömänä niin kuin täsmävertikaalissa keulakoneita. Katsotaanpa sitten. Mikä hyvä jiki haulehinta puhalle? Ja puhalle Mikado Speedo vaikka toimii melko monesti. Haavelle kanssa, no haavelle vähän isompi Viz Hunter voi olla hyvä. Haakekin ottaa niin monne, että tämä on vaikea yhtä sanoa, mutta sitten nämä, esimerkiksi tämä Mikado Furio, niin se on niin pikkukalan näköinen 13 senttinen Furio, että sitä kyllä koettu, sitä täsmävertikaalissa on sillä haakia suoraan. Paljon mennyt suunnilleen rahaa tuohon kalastusharrastukseen. Voiko sinulle lähettää panikosta? Onhan sitä rahaa joku euro mennyt. En ole ikinä laskenut tarkalla, että tuota, paljonko mulla on rahaa mennyt kalastuksen, mutta joku euro. Mikä iso viehe? Varmaan nuo rapaalla suurhaakin viehe, mitä. Monta kysymystä on tässä, että paljonko on mennyt. Monia kysymyksiä tuosta samasta, että paljonko on mennyt tuota rahaa. Mielipide maahanmuutosta. No siihen kannattaisi pikkuhiljaa ruveta jarruja lyömmän päälle, että liika on liikaa ja siinähän käy kohta niin kuin Ruotsissa, että se ruvetaan aatoja polttelemaan karuilla ja näin poispäin, että kannattaa järki pitää, mutta oikeastaan kun se peli on jo menetetty, sanottako näin. Se on ihan sama mitä sanoo, niin peli. Ruotsissa se on jo aikoja sitten mennyt. Peli on menetetty ja niin se lakkaa Suomessa, kun ne ottaa niitä niin kaikenlaista sitä ja tätä, niin
Jossain vaiheessa ne asiat menee vituisiin. Onko kalastus sun työtä? On. Kalastus on minun työtä. Ja kaikenlainen testaaminen ja blää blää blää. Markkinointi blää blää blää. Miksi et uistele? No siksi minä en uistele, kun se ei se uistelu, ei ole se, jokaisellahan on kalastuksessa se oma juttu. Toinen tykkää heitellä, toinen tykkää tehdä sitä ja toinen tykkää, joku tykkää pelkästään kalastaa haukkea, joku tykkää pelkästään jikata, joku tykkää, että toinen on perhokalastaja, että nehän jakkat, eihän niin kuin yksi ihminen pysty tekemään niin kuin niitä kaikki, että sinä hallitset niin kuin kaikki alueet, että kyllä minä tiedän niistä, mutta ei mulla niin kuin keskity se sillä, että ja keskittyy mulla sillä, että jikkaushomma on mulla ehkä se, minä enemmän ehkä jikimies, täsmävertikaali jiki, niin täsmäjikkaus ja kaikki muutkin jikkaukset, että jikikalastus, sitten tullaan hauenkalastus, sitten tullaan perhokalastus, että ne menee niin sillä, että ykkösenä on se tietty ja sitten tullaan seuraava ja seuraava, että jikikalastus on mulla se ykkönen ja sitten tullut se haavenkalastus ja kolmantena perhokalastus, että sillä, että ja sitten uistelua, niin kuin veto-uistelua, niin minä en harrasta ole, että minä en saa, se ei anna, sanotaan näin, että se veto-uistelu ei anna mulle mitään, että ne vapaat on siellä, voipa niitä tosin kääsekin pitää, mutta ne vapaa, kun on siellä jossain telineessä se kala iskee, niin ei minä tunne mitään. Vapaa vaan notkahtaa ja sinä nostaa sen kalan eteen. Mikä mulle on tärkeää, niin minun pitää tuntea sen tärppi. Se kun se 5 kilon kuha lyöpi sen veneen alta. Se tärppi, siitä tullut se ensimmäinen kikki. Ja sitten alkaa niin se toinen vaihe, kun sitä lähdetään nostamaan ylös. Sitten kun se otetaan haavi, siitä tullut seuraava kikki. Ja peli on pelattu. Että minun on sitä vaikea selittää, mutta jokainen täyspäin, nehän nyt älyää, mitä minä tarkoitan. Eli se on niinku minulle se on passiivista kalastusta, kun se vapaa, kun petouistelee, kun se vapaa on siellä jossain telineessä, niin se on mulle passiivista. Minä on semmoinen, että minä tarvitsen sitä tekemistä ja touhumista ja näin ja olla ja niitä toimintaa. Että, mutta se on ihmiskohtaista, että kuka tykkää mistäkin. Toinen tykkää sedästä, toinen tykkää täristä, että ei. Ei ole niinku yhtä tietä siinä, että Panta. Aikana olet kovakin vannomaan reinoimisen tärkeystä elämässä, nykyään ilmeisesti jäänyt kokonaan pois. Eikö yksinkertaisesti riitä aika-arjossa, vaan onko jäänyt mielenkiinnon puuttumisen takia pois normiruuteista? No sanoa, että aika on aika kortilla. Ja ehkä sitten kun lapset kasvaa vähän isommissa, niin pystyy tulla sitten rytmittämään, mutta nyt kun on kaksi lasta on tuossa niin pieniä, niin töiden jälkeen niin mennään sitten kaikki aika siihen lastenhoitoon ja näin, että siitä on niin vaikea kaivua niitä välejä. Tietenkin voisi kotona veivata jotta, mutta minä niin tässä vaiheessa en ressiä ota siitä, että reinaanko minä nyt vai enkö minä reina. Että minä olen tullut kuitenkin joka päivä 8 tuntia päivässä ulkona ja touhua, niin menikö se semmoisesta hyötyliikunnasta. Ihan samalla lailla sinne kalastukseen tulee sitä liikuntaa ja reinausta näin poispäin. Mutta siinä nyt ollut joitain kysymyksiä, mitä kyllä nyt suuri osa tuli kääntyä tuossa läpi, mutta en minä nyt kai joka ikisen tullut se, joka ikisen höpö kysymykseen vastaan, mutta siinä on kuitenkin jotain. Ja jatketaan näillä eteenpäin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. GoPro, stop recording.